vasikastasti on lumeita. Ja kävelin sun kanssa postilaatikolla silloin vasikkana, tallutin ja kourin utareita, että totulit tähän lypsysysteemiin. Pieni kyyttäkin, niin kun ton vasikan laittaa yöksi tuohon viereiseen karsinaan, että se ei pääse emoa imemään, niin nyt tästä voi semmosen 3 litraa ottaa maitoa ja sitten päästään taas vasikan päiväksi imemään, niin kyllä me molemmat kasvetaan sille ihan hyvin. Ja tätä on ylituotantoa jopa tätä maitoa, että voi mummotutuille viedä henttarillisen aina silloin tällöin. Ja tässä maidossa on ihan eri maku kuin siinä kaupan vastaavassa ummehtuneessa purkkimaidossa. Tästä tulee myös tosi hyvää juustoa ja viili on kyllä mielettömän hyvä, kun tekee itse tästä. Lantahan pitäisi kierrättää, se on hyvin tärkeä raaka-aine, mikä tältäkin lehmältä tuolta hännän alta tulee. Että se on varmaan arvokkaampi omassa taloudessa toi lehmän lanta kuin tämä maito, koska sen voimallahan toi kasvimaa ja piha pyörii sitten. Maaperään tulee humusaineita, että ei tällä tilalla tarvitse kyllä käyttää apulantaa yhtään. Että ihan eri aine toi. Mutta tämmönen pieni lehmä ja vielä kotimainen kansallisaarre, niin tää kyllä sopii harrastelehmäksi mitä parhaiten. Että itse asiassa se on jo itseisarvo tosiaan, että säilyttää tätä nenoskyyttöjä, mutta nämä on myös maisemanhoitajia, että ei tää maaseutu pysy maaseudun näköisenä ja esteettisen kauniina, jos ei ole eläimiä, jotka laiduntavat. Et umpeen kasvaminen on se suurin juttu, mikä muokkaa maaseutua ja vanhaa kulttuurimaisemaa. Ja sitten se kulttuurimaiseman myötä niin on eri kasvilajit ja eläinlajit, jotka suosii semmoista biotooppia, että jos maaseutu kasvaa umpeen, niin ei se pelkästään ole esteettinen haitta, vaan se on myös luonnon monipuolisuuden kannalta niin tapahtuu köyhtymistä. Esimerkiksi kottaraiset on lehmistä ja lehmän lannosta hyvin riippuvaisia, samoin jotkut haarapääskyt. Sitten on tietenkin kaikki niittykasvit ja katajakedot, niin ne on laiduntavien eläinten ansiota. On äitiä lähempänä työn jälkeen. Rauhallisesti nyt. Kuule liian voimakkaasti sitä runttaa sitä emoa. Sitä tykkää ajatella minun käsistä enemmän kuin sun kovakoottisesta imemisestä. Tän kalkkunan nimi on Spede. Se tuli reilu vuosi sitten ja sit varmaan voi arvata, että mikä sen naaraan nimeksi tuli. Vuorimattilassa ollaan. Ja tietenkin Riitta Väisänen. Laitunella hautoi Riitta. 5 poikasta. Luukku ei mene kiinni, voi vittu. Saatana. Tässä on kukko. No, älä. Vähän aikaa. Nää on iittiläistä maatieskanakantaa. Suomalainen maatieskana on jaoteltu 15 eri alarotuun ja tää on iittiläistä. Parasta näissä on se, että nämä on kaiken värisiä, että siitä mä tykkään. Tämmönen harrastekana tosi hyvä. Taas tätä isänmaallisuutta vaalin pitämällä kotimaisia kanoja, eikä mitään tehotuotanto leghorneja. Täällä on munat hallin. Mä oon Orimattilan suurin kanantuottaja 90 tipulla, kun nää hautoo itse ja sitten niitä täytyy eteenpäin laittaa menemään, että uusia säilyttäjiä tulee. Mutta siinä on vain se ongelma, että puolet niistä on kukkoja ja kukoista täytyy päästä sitten eroon ja mikä parempi tapa kuin syödä ne sen teollisen broilerin sijaan, niin tosta nyt tulee tästä tulee nyt lähiruokapaisti. Tää on viime syksyinen kukonpoika ja tästä hän nyt sitten kukkoo punaviinissä.
tää on varsinaista lähiruokaa, että tästä on 20 metriä tuonne keittiön matkaa. Jotenkin suomalaiset ja länsimaissa on vieraannuttu tästä, että ihmiset kyllä syö lihaa, mutta ne ei yhtään tiedä, mistä se liha tulee. Että tässä sen näkee, mistä se liha tulee. Taatusti on tuoretta.